miljoona ruusua. Kauniille. Paska. Ja tässä sämpylä ja Ossille! Joka ei koskaan laukkaile. Niin kuka te ole oikein? Otti rajusti yhteen Nooran kanssa. Ja kyllä helpotti. Ja mä ajattelen repästä oikein kunnolla Ja te olette hieman humalassa. Aivan. Mutta en ole lyönyt ketään, jos sä sitä pelkäät. Mullahan on monen vuoden kokemus. Ossille! Sä olet mun isä. Mun nyt keremmälle oven edestä nöykkäämästä. Joo. Seuraavalla kerralla kyllä voisi tulla selvintää. Tänne. Aivan. Vaikka mä nyt onkin pikkasen maistissa, niin mä tarkoitan joka sanaa, mitä mä sanon. Aivan varmasti. Mä uskon sen. Hei, eipäs käydä ihmisiin käsin. Tekee sulle jotain syötävää. Teidän aamulla on niin paha kohmelu. Siinä on sulle toi heppa. Napsane. Juokse sinä nopsane, olla taivas on niin tumma ja kotia on pitkä. Paska. Ja mitä tähän tuotantoon muuten tulee, niin mulle kelpaa makkarasoppa. No katsotaan nyt, mistä mikäkin pullo persuksiin ja taskaa. Eihän tässä nyt mitään poliiseja ja sheriffejä ole. Tämähän on enemmän sellainen helvetti. No, kuinka niin? Parhaimmatkin näyttelijät ovat pelkkiä varjoja, eivätkä huonommat yhtään huonompia heistä, jos mielikuvitus paikkaa sen, mikä puuttuu. Se on sitten teidän mielikuvituksenne eikä heidän.